this place long before you were crapping your diapers, young man. I don't need a lecture from you, and you know I'm right. Project Protocol specifically forbids evacuation in the event of a breach. I have spent my whole life in service of this community, and I will not stand here and watch you die for some Project Protocol. Now get your shovel. We are going to drag you in court, assuming we don't live to discuss your precious protocol. Very well, sir. Pitkiä tulla näitä etsipäs ykkösen hirveitä. Peli liikkuu tässä kohdassa vielä, se on paussilla. Mihin mä tallennan? Tää on ihan hyvä kohta. Pitää mä toivoa, että mä mokaan nyt, ettei liian vähän energiaa tarjota. Me sekoiluksi tiedetään. Kyllä on jatkuvaa.